Tässä kaikki vaan Pakpa, ja tänään olisi vuorossa vähän erikoisempi peli. Tää on Pac-Manin kauhuversio, eli Pac-War. Eli toisin sanoen... Me ollaan todella pelottavan näköisessä paikassa. Ja täällä... Herranjumala! Se tulikin vähän nopeampaa, mikä tuo paikka! Niitä tulee näin nopeammin! Oh fuck! Hetkonen, mulla on aseet! Trrrr. Mä sain aseen! Mä luulin, että ase tappaa! Mä ammun aseella, ne syö mut! Sille okei! Okay. No, nyt ainakin tiedetään, että kun me saadaan ase... Mä en tee sillä mitään. Kunnon rockia. No niin, nyt se kuoli. Mitä ihmettä? Nyt se kuoli. Aiemmin se ei voinut millään kuolla. Mennään tähän suuntaan. Hyvin menee tällä hetkellä. Musiikista päätellä tää mun juttu loppuu ihan pian. Nyt se loppui. Mitä mulle jäi näitä palloja tänne? Kylmäs minä olen huono, että... Hassu tuussa, sieltä tulee taas semmonen iso pallopää. Pallopäät, antakaa mun kerätä rauhassa näitä pimppuja. Pallopää tulee, pallopää tulee! Oh my god! Toi illan leukojen klaksuminen. Tämä ase oli kyllä huijausta. Minä en tee mitään tää tyhmällä aseella. Okei, se pitää ampua vähän enemmän. Hyrttinen, minä haluan tänne. Fuck. Tuolla on joku avaimesta. Minä haluan avaimen luo. Minä haluan sinne avaimesta. Anteeksi, että minä tulin sinulle edesi. Mä en tiennyt, että tuo... Mulla oli vielä yksi elämä, tämä on huijausta. Kolme elämää mä kuolin. Monta kertaa mä kuolin? Mä kuolin 2 kertaa, mulla oli 3 elämää. Okei. Replay. Kyllä vain. Se tulee taas sieltä. Pallopää. Pallo. Okei, mutta äänestettiin nurkkaan joka suunnasta. Fuck! Tää on oikeastaan tosi vaikea olla näiden pallojen tasolla! Mitä tapahtuu? Mä jäin jumiin! Mä jäin jumiin siihen nurkkaan! Ja sit mut syötiin! Peli! Ei ole reilua, että mut jätetään nurkkaa kiinni. No niin, mä saan heti sen sinisen aseen. No tää on tietenkin se huonompi ase. Minä olisin ollut tähän paremman aseen. Älkää pallot tulko minua vastaan. Tämä on ahdistavaa. Palloja ei näy toistaiseksi. Mä taisin vähän ärsyttää sitä, kun mä ammuin sitä. Mut haittaaks se? Se on hidas käkäpää. Se saa meitä kiinni. Missäkään ne kaikki muut on? Meillä on tupla aseet! Pac-Man, minä olen Pac-Man. Okei, no ei ne tee silti damakea paskaakaan. Luen kiitos, toi musiikki ei tullut 2 kertaa, muuten ois hajunnut pää. Niitä on tosi vaikea päästä pakoon. Ilmeisesti myös puoli mahdotonta päästä pakoon. Täälläpä se on pimiää. Mitä täällä on näin pimiää? Okei, mä kuulen äänen. Jossain on kloksuleuka. Shotgun!
Tänne vain, loksuliuat! Minulla on ase, eikä pelkää käyttää sitä senkin paski. Tää haulikko on suhkot paska. Mutta kyllä se tappaa nää. No siinä on se avainovi ilmeisesti. Eli mun ei kannata olla tällä lähellä, koska mulla ei ole sitä avainta. Hetkonen! Älkää sanoko, että tässä pitää vaan saada se avain ja päästä pois täältä. Oh fucking fuck. Meidän taas sarruksi. Hei. Mä en saanut sitä avainta! Voi fucking fuck! Mä juoksin sen avaimen yli, ainakin omasta mielestäni, mutta peli sitten päätti, et sä sitä avainta saanu. Sen olisi liian helppoa, jos mä olisin saanut sen. Hei! Avain on minun! Kiva ääni. Pystykö noin syömään toisiansa? No niin, missä se ovi on? Minä haluaisin ulos täältä. En väitä nauttivani tästä paikasta. Enkä näistä olioista. Joita ei näy enää missään. Mä en tiedä, mitä mä säikähdin, mutta mä säikähdin jotain. Missä helkutissa se ovi oli? Oh fuck, mä löysin ne kakkapäät. Mä taidan mennä ympyrää todella pahasti. Mä etsin mennä ympyrää, paloja enää missään. Pälöötä! No miksi mä kutsun niitä? Mä haluan niitä tänne. Pallot on siellä. Täällä ei oppia enää keltaisia palloja enää yhtään. Mä oon kerännyt pian kaikki jo. Damn! Hei keltaiset pallot! Haa! Avain! Ovi! Hei! Minä en yrittänyt avata sitä! En yrittänyt! Minä nautin tästä paikasta! En missään nimessä painanut sitä edes. Yrittänyt painaa sitä! Hehehe! Miksi se auennu? Mä painoin sitä, niin kuin siinä luki, ja se ei auennu. Fuck! Tämä oli ansa. Näyttää tosissaan pyydystä, mutta tällä hetkellä nyhtänyt ihan uudiskan takana. Mennäänkö ne kuinka lujaa suoraan tietä, että pitääkö se kuinka mutkitella, että pitääkö se niinku... Pitäis mun saada kaikki pallot ennen kuin mä voin mennä sinne ovelle? Ilmeisesti pitää saada kaikki pallot. Missä on loput pallot? Tämä on vähän ahdistavaa. Se on paljon mukavampaa, kun täällä on kirkkaita väripalloja. Nyt täällä ei ole palloja missään. Ja toisin sanoen, täällä on aika pimeää. Mitenkä tämä hommahan läädeerataan? Fuck. Hei vain, kakiaiset. Hei vain, teitä on kolme. Kammottavaksi. Hoppa. Niitä tulee. Sitten jäi enää niin vähän palloja. Pallo. Miksi tää sanoo, että mulla on 0 pistettä, vaikka mulla oli äsken joku 3000 pistettä? No me päästiin aika lähelle, mä en tiedä. Mitä se avain pitää tehdä, kun se ei tehnyt mitään sille ovelle? Kai mun pitää saada kaikki pallot, joita kokeillaan vielä. Tämä ase on jo paska! Ne pallot vaikka tosiaan, ei ole siellä ja sitten tulee ja... Mä yritän ampua, tää ase ei tee mitään. Minä en nyt jaksa pysähtyä apua teitä kaikkia. Okei!
Mut syötiin 2 kertaa putkeen. No onko se niinkin käy, pojat? Hirttinen! Oh, fuck! Minä kuolin! Ne kaikki tulee jonossa syömään mua! Oh my god! Se 1 kerta meni hyvin, mutta nyt kusee koko ajan. Mörr. Minä teille keltaisille typerille palloille näytän, mistä tuota... Pallot ei tykkää, ja pallot ei tykkää tästä aseesta, joten tänne vaan! Missä kaikki pallot on, niin mä haluan murrata ne, kun ne söi mut äsken oikein 3 kimpassa. Minkä takia mä otin ton? Kiva aivopieru ja kiva nämä pallot. Oh my god, niihin pitää juosta täsmälleen päälle, että tää kerää ne. Tuo oli kyllä luottamista aseeseen. Ja siihen, ettei selän takana tuu palloa. Oh fuck! Okei, tää musiikki. Musiikki! Hei vain, pallo! Musiikki tosiaan. Se tulikin vähän lähempänä mun pöllyä, se yksi pallo siinä. Jumai, taas! Ihan kun tais kun on deja vu. Okei, mä luulin, että se olisi niin tyhmää, että se kääntyisi pois, mutta... Ei se näyttävästi ole tyhmä, vaan se on viisas pallo. Mä melkein rippasin jo! Mikä tuo oli? Toi kun on aivopieru tai jotain, mutta... Eipä siinä! Uppaifaa! Mitäkö jo kieltä mä oikein puhulen täällä itekseni? pallo tulee. Jokut loksuhampaat ovat jo minun perseessäni kiinni. Hei, täällä on sininen! Kiitos! Okei, kaikki 3 tulee. Ehkä mä en tuhlaa kallisarvoista juoksuaikaa siihen, että mä vaivaudun kääntymään ampumaan niitä. Oh fuck, tää umpiko. Ei umpiko. Se on pian umpiko, joka se oli toi 3. Mun takana on 3. Edessä oli 1. Avain! Mistä sinä siihen tupsahdit? Oi ihan uutta. Okei! Noilla aseilla ei tapeta Pac-Maneja. Juokse! Oh fuck! Toi oli maailman paskin tilanne! Kummassakin teleportin puolessa oli Pac-Man! Pac-Man! Ei Pac-Man, vaan se... Vihupallo. Eikö se Pac-Man-peli ole tältä erää tässä? Mä en tiedä, mitä se ove pitää tehdä. Mulla se avain, mä painoin sitä. Ei tapahtunut mitään. Tai niin no. Olin sen verran peliin keskittyneenä, että kai mä sitten kusin jotain yksinkertaista. Mut no, eikö silti ole tältä erää tässä. Toivottavasti tykkäsitte ja kiitos katsomisesta. Ja videot tulee joka päivä. Kannattaa tsiikaa ja me nähdään taas ensi videossa. Moikka!